Eli Toto Seiskohu ravit on lauantaina, eli talvi malja vermossa ja ensi lauantaina. Ja silloin olisi aika hienot ravit. Se on 6. päivä tammikuuta ja nyt oli hienot ravit keskiviikko, mutta nämä jatkuu nämä hienot ravit samalla viikolla. Hyvin tasaisia pelilähtöjä, vaikea löytää voittajaa. Tämä heti eka 7.6. lähtö on kultajousi hopea divisioona karsita 200 lämpösille. Hirveän vaikea pelilähtö. Tässä on monta hevosta, mitkä voi voittaa, mutta mä vedän tähän heti viikon pankiksi numerolla 9 Victory Pilot ja Santtu Raitala kyydissä. Pieni lähtö, hevonen saa hyvän juoksun, se saa tosta hyvän reissun ja kääntää lopussa ja hyvä yllätys tämmöiseen. Tässä on monta hyvää hevosta, mutta niin on tääkin. Toinen 7.6. kohde on Criollo Hevosrehu huippudivisioonan karsita kylmäverisille. Tähän mä laitan toisen pankiin. Numero 1 Veeran poika Niko Jokela. Jos vaan vähän luonaa tosta, että Nikola pääsee hyvin tosta lähteä ja saa hallita, niin hyvä hevonen on tehnyt kovia esityksiä ja voi voittaa vermos tällä kertaa. Se on toinen viikon varma. 7.6. kolmas lähtö on Hevari haastajadivisiona karsinta kylmäveriselle. Hieno lähtö tääkin. Tässä ehkä ykkösenkin paineet saa numero 1 Kielas ja Esa Holopainen. Hevonen on nyt tosi hyvin. Numero 3 Lintikka Harri Kotilainen kanssa, jos ravaa vaan, on tosi pystyvä hevonen tämmöiseen lähtöön. Ja numero 7 Lakuri ja Markku Hietanen, kans hyvä hevonen tähän lähtöön. Tääkin on aika vaikea pelilähtö, mutta mä menen näillä kolmella tällä. 7.6. neljäs kohde on Ravinetti, lähtö, ryhmä on Lämminveri Tammolle, enintään 20 tonnia tiennanneet, hieno pelilähtö tääkin. Tässä on ehkä ykkösosinkin paineet, numero 4 Black Maija, Jouko Tarvainen on mennyt tosi hienosti. Numero 3 Hiiro ja Haines, Jukka Torvinen on myös mennyt kohtalaisen hyvin tuossa noin. Ja hyviä aikoja, vermos tartanut ja pärjännyt, huomioitavaa hevonen. Pientä yllätystä, sitten mä paan numero 11 Mama Juana ja Hannu Torvinen kyydissä, myös mennyt tosi hienosti. Että ehkä unohdettu tuon radan 11 takia, mutta tulee hyvin jäätävästi loppuun, hyvän reissun. Nämä kolme tähän. Toto 765. kohde on talvimalja. Ryhmä ja lämminverisille ja 200. Ja tässä on nyt tämän hetken parhaat lämminveriset. Ja aika mielenkiintoinen lähtö. Mun ykkösosikki on tähän numero 9 Regentset ja Saa Holopainen. Hyvältä takarivin paikalta 9 tuossa smyykaalan muita ja kääntää lopussa. Mutta sitten kyllä tässä on aika mielenkiintoiset hevoset, riippuu vähän juoksun kulusta. Numero 2 Express Duo Pekka Korpi, numero 4 Brett Poco Ari Moilainen. Molemmat on kyllä hyvässä kunnossa, että pientä onnistumista kaivataan. Että Express Duokin on koko ajan roikkunut siinä totossa, mutta voitto roikkunut ilmassa. Mutta mä vähän varmistan Brett Pocolla ja Express Duolla, jos tässä meneekin sillä, että ne saa rauhassa jompikumpi vetää keulas, ne on vaarallisia silloin lopussa. Näillä kolmella mennään. Toto 766, eli viimeinen kohde, Totomaatti, ryhmä lämmöisen 2 ja 6. Tämäkin on tosi vaikea pelilähtö. Ehkä numero 10 Silvester Olli Koivunen on suosikki, mutta kuitenkin kyllä mä sanon numero 11 Mr. Lane Jukka Torvinen kyydissä. Hevonen on tehnyt kovia esityksiä, on hyvä hevonen tähän. Numero 2 Dream of Celebrity Esa Holopainen. Hienoja esityksiä tehnyt viimeinen tartti Vorsaskin voitti pitkän matkan. Ja vielä numero 4 Orlana Poitio Ari Moilainen, aina vaarallinen, totossa roikkuu ja vahva hevonen. Ja tämä on 2-6 matka, niin tässä voi tulla pientä yllätystä. Mennään näillä vihjeillä. Ja Toto 7-6 viimeinen, eli 7. kohde Aldus, tähtidivisiona karsita kylmäverisille. Tämäkin on hieno lähtö. Ehkä numero 1 Evartti Antti Ojanperä voi johtaa tuosta pitkään ravaa vaan. Numero 3 Pireus Harri Koivunen menee tosi hyvin kanssa koko ajan. Ja en mä unohda huonolta paikalta numerolla 12 AT Eka ja Harri Kotilainen. Koko ajan avoimissa lähdöissä juossut hyvä hevonen, tämmöiseen nopea hevonen. Jos saa hyvän reissun, niin purttaa kyllä lujaa lopussa. Mennään näillä vihjeillä, parilla varmalla ja muihin vähän enemmän. Ja ei muuta kuin tervetuloa Vermoon.